No nyt on päällä nauhoitus. Niin pitäis. No tää vaan jatkuu suoraan. Mä luulen, että jossain tässä kohtaa saat nostettua sitä jo. Joo, toi on ihan... Et kunhan sä et käännä rattiin, se pitäis tulla ihan suoraan. Joo, kyllä mä osaan kääntää. Herra, et käännä. Jos sä käännät, sä ajat puuta päin tai jotain. Mä nyt tehnyt tähän, että sä nyt pystyt ajaa ihan suoraan. Toivon mukaan. Minne mä menen sit sillä? En mä tiedä. Ilmaa, toivottavasti. Ilmaa olisi se ensimmäinen tavoite. Mene ilmaan. Katsotaan niinku Niin, askel mutta... kerrallaan tätä näin. Ei vittu, no niin, get in as pilot. Noniin, shiftiin ja S sitten vaan. Niin. Ei mitään muita nappeja, et käännä sitä yhtään. Ei. Tää on vähän vinois, mun pitää vähän kääntää. Ei pidä. Se on... Mitä jos mä crashään tän? Et Onks se crashaa, ihan se hirveä tulee katastrofi? nyt ihan suoraan. Tässä on pieni mutka, mutta tää tiedät, kun siitä Onks suoraan. sehän hirveä katastrofi, jos mä crashaan? On, nyt nostat Me se. viataan sua sun loppuelämä, jos No niin, eikö nyt nostat se? Mä kuvaan sua. Apua! Mulla on liian Smile. puhutukset, tää on vinos. Ei ole. Joo, ihan hyvä. Me suoraan vaan, älä käännä Oli yhtään. turpakin. Nyt lähtee. Moi moi. Älä käännä. Älä käännä! Ei ole, me pitäis seuraa sitä tietä. Ässää sitten, ässää. Nosta se paska. Nosta se paska.